Oikein hyvää sunnuntaita meille jokaiselle. Jumalan armoa ja rauhaa Jeesuksessa Kristuksessa meidän Herrassamme. Ja olette kaikki tervetulleita tähän lähetyskokoukseen. Ja se on parasta tänäänkin taas, kun me ollaan Jeesuksen nimessä koolla. Ei väellä eikä voimalla, vaan minun hengelläni, sanoo Herra Sebaot. Ja mullakin mielessä on ollut tämmöinen asia, että kun me tulemme yhteen, kellä puhe, kellä todistus, kellä laulu. Vaikka meillä on nyt lähetyskokous ja täällä on tämmöinen paneelikeskustelukin, mutta mä haluan jakaa täältä psalmista teille.
Jeesuksen nimessä. Minä olen aina ihaillut Daavidia. Moni, olette varmaan kaikki, ja niin kuin ollaan uskoon tultu, niin minä olen Raamattua kahlattu heistakaisin. Niin minä olen monesti palannut tänne Daavidin asioihin. Ja kysyn sinulta tänään, että oletko sinä luolassa tänä päivänä? Meillä monesti, vaikka onhan kuinka uskossa, onhan taivas tiellä, mutta meidän elämään saattaa tulla niitä hetkiä, jolloin me ollaan luolassa. Ne voi olla vaikka toisen uskovan aiheuttamia. En halua ketään syyllistää eikä syyttää, mutta ne on monesti, kun me ollaan ihmisiä. Me ollaan kaikki ihmisiä ja inhimillisesti me tehdään virheitä. Ja niin kuin te tiedätte jokainen, niin mäpä luen tästä psalmin ahdistetun rukous. Daavidin mietevirsi. Hänen ollessaan luolassa rukous. Minä korotan ääneni ja huudan Herraa. Minä korotan ääneni ja rukoilen Herralta armoa. Minä vuodatan hänen eteensä valitukseni. Kerron hänelle ahdistukseni. Kun minun henkeni minussa nääntyy, niin sinä tunnet minun tieni, polulle, jota minä käyn. He ovat virittäneet paulan minun eteeni. Katso minun oikealle puolelleni ja näe, ei kukaan minua tunne. Ei ole minulla pakopaikkaa, ei kukaan minun sielustani välitä. Onko tuttua? Tuleeko sulle joskus tämmöinen tunne, että kukaan ei sinusta välitä? Se on valitettavaa tänäkin päivänä, että näin voi käydä. Että sinun on semmoiset tuntemukset, että kukaan ei ota minuun yhteyttä, kukaan ei minusta välitä. Tämä on aika kovaa tekstiä, mutta Daavidkin tunsi tämmöistä. Siellä Saul oli hänen niskassa, vainosi häntä, yritti hänet tappaa. Minä huunan sinun puoleesi, Herra, ja minä sanon, sinä olet minun turvani, minun osani elävien maassa. Tarkkaa minun huutoani, sillä minä olen sangen viheliäinen. Pelasta minut vainoajistani, sillä he ovat minua väkevämmät. Vie minun sieluni ulos vankeudesta kiittämään sinun nimeäsi. Manhurskaat kokoontuvat sinun ympärilleni, minun ympärilleni, kun sinä minulle hyvin teet. Ja tässä on se hyvä lopputulos, se hedelmä, että sinulla on jotain sitten antaa, kun Jumala vapauttaa sinut. Niin sinä olet rohkaisuksi toisille. Ja sinä voit olla niin sanottu sielunhoitajana, niin kuin Daavidkin oli. Hänen tykönsä tuli paljon niitä semmoisia niin sanottuja kakkosluokan kansalaisia, jotka maailma oli jo hylännyt. Mutta Daavid oli heille, hän oli sielunhoitajana. Hän lauloi, hän teki paljon lauluja ja hän siellä soitteli. Ja niin kuin Saulinkin edessä, kun pahat henget vaivas Saulia, niin Daavid tuli kanteleella ja lohdutti ja pahat henget kaikkos, kun hän alkoi ylistää ja soitti Jumalalle. Ja se on turvallista kumminkin tänäkin päivänä, kun me ollaan Jeesuksen edessä. Tässä jokainen, ja hän näkee meidän sydämemme ja hän tietää meidän tarpeemme ja hän tahtoo tänäänkin meitä lohduttaa. Ja siellä kotikatsomon ääressäkin, sinähän kun olet murheellisella mielellä tänä päivänä, niin sinun ei tarvitse olla huolissa, että Jeesus näkee sinun sydämesi ja sinun murheesi. Raamattu sanoo, että hän ei ole
kaukana yhdestäkään niistä, jotka häntä rakastaa. Ja murtunutta mieltä hän ei paina alas, vaan tahtoo sinua vahvistaa tänäkin. Ja me kiitetään tänään tässä Jeesusta ja käydään tähän alakorukoukseen. Ja Herra, me kiitämme sinua tänään tästä suuresta armosta ja sinun suuresta rakkaudestasi. Jeesusta, me saadaan sinun nimessäsi kokoontua tänään. Ja tämä ilosanoma äärelle. Ja Herra, kiitos näistä vieraista, jotka tänään on tulleet tänne ja tästä paneelikeskustelusta, Herra. Että he on saaneet viedä tätä ilosanomaa yli maan piiriin ja tuonne yli Suomenkin rajojen. Ja Herra, me kiitetään siitä, että täällä Ullavallakin on ollut eräänä päivänä, että tännekin on tuonut näitä viestinviejiä, jotka on tuoneet ilosanomaa sinusta. Ja Herra, sinä olet tännekin synnyttänyt seurakuntasi ja Herra, me saadaan iloita tästäkin suuresta rakkaudesta, että sinä rakastat täälläkin ullavalaisia ja sinä tahdot pelastaa totisesti. Kiitos Jeesusta, siunaa tämä hetkemme tässä ja Jeesuksen nimessä ja siunaa totisesti jokaista, Herra. Jeesuksen nimessä ja siunaat sillä kotikatsomoissakin, Jeesus rakas. Jokaista, joka tänään katsoo tätä ja on osallisena tähän tilaisuuteen, Jeesuksen nimessä. Kiitos elävä Jeesus, että me saa olla sinun omiasi. Amen. Ja nyt te näette, ketä täällä istuu. Äsken oli pelkät jakkarat, nyt ei enää. Ja tosiaan meillä on tänään tarkoitus keskustella lähetystyöstä erilaisten kysymysten kautta. Ja tarkoitus oli niin, että myöskin meidän panelistit edustaa ehkä vähän eri näkökulmaa lähetystyöasiaan, joka on seurakunnan ytimessä. Me voitaisiin oikeastaan tehdä sillä tavalla, että saatte kertoa ensin
kuka on, ja myöskin sitten esitän teille sitten samalla kysymyksen. Me voitaisiin aloittaa Liisasta. Liisa, tervetuloa Ullavaan ulkomaille, vai miten se oli? Ullavaan ulkomaille, mutta ensimmäinen kysymys oli semmoinen, että milloin olet lähtenyt lähetystyöhön ja mikä sai lähtemään? Vuonna 1984 lähdin Kokkolasta Keniaan ja mulle oli joskus ehkä 4-5 vuotta aikaisemmin sanottu, että sinne tulee sellainen ja sellainen tehtävä, että sä tuut sitten sinne. Ja mä niin kuin sen täysin laitoin syrjään, että onhan Suomessakin tekemistä, että en mä mihinkään Keniaan lähde. Mutta sitten mulla oli sellainen vuosi, niin kuin tuossa psalmista luettiin, että ihan niin kuin semmoisessa pimeässä luolassa, vuoden pituinen aika. Ja minä sitten viimein sanoin Jumalalle, että minä menen vaikka Keniaan, jos elämä vähänkin helpottaa. Ja puolen vuoden kuluttua mä olin siellä sitten Keniassa, että se oli niin kuin semmoinen niin selvä sitten semmoinen, että nyt on aika mennä. Ei voinut sanoa Jumalalle, että aprillia, en minä ihan tarkoittanutkaan. Kauanko olit? Mä olin 8 vuotta Keniassa sitten yhteensä. Joo, kiitoksia. Kysytäänpäs Anna-Leenalta sama kysymys. Milloin olet lähtenyt lähetystyöhön ja mikä sai lähtemään? Vuosi oli varmaan 2014, kun mentiin niin kuin oikein töihin Thaimaahan lähetystyöhön. Me oltiin oltu 2012, kun se oli, kun mentiin niin kuin vuorotteluvapaata viettämään Thaimaahan. Me oltiin oltu siellä vuosi. Ja sitten että se oli sillä lailla maa tullut tutuksi. Ja sen vuoden aikana, niin kuin Jumala alkoi, sen ensimmäisen vuoden aikana, kun oltiin vuorotteluvapaalla, niin Jumala alkoi tehdä semmoista työtä meissä, että sitten pari, tai niin kuin, kun oltiin tultu sieltä pois ja oltu vuosi Suomessa, niin sitten sen jälkeen lähdettiin töihin sinne ja oltiin siellä sitten niin kuin 5 vuotta. Yhteensä 6 vuotta, jos se vuorotteluvapaa vuosi lasketaan mukaan. Silloinkin me tehtiin jo lähetystyötä jollain tapaa, mutta sitten 5 vuotta ihan niin kuin varsinaisesti. No sitten meillä on yksi panelisti, joka ei tässä kuvissa näy. Ja annetaanpas nyt puheenvuoro Raijalle. Raija ei sattuneesta syystä nyt ole paikalla, mutta Raija osallistuu tähän meidän keskusteluun videon välityksellä. Ja mä kävin Raijaa haastattelemassa ja toivottavasti meidän tekniikka pelaa, että nuo videot pyörii. Mutta esitin Raijalle kysymyksen, että milloin olet lähtenyt lähetystyöhön ja minkä takia lähdit. Niin katsotaanpa, jos me saadaan se. Päin. Joo, kysytäs Joukolta. Eli Jouko, sä oot ollut mukana seurakunnan lähetystoimikunnassa, ja mikä sai sut lähteä siihen mukaan? No, mä heti ajattelin, että se on semmoinen aika raadollinen syy, että on pieni seurakunta, ja on erinäisiä toimintoja, ja sitten ihmisiä kysyy tähän mahdollisesti eri asioihin, ja se nyt on yksi syy, että minua kysyttiin siihen, ja toinen tietysti on se, että jos nyt Raamattua luetaan yleensä, niin me saadaan sitä käsitys semmoinen, että se on Jumalan sydämen asia, että sitä sanomaa vie eteenpäin. Että se on niin ihan ehdottoman tärkeä asia. Se on tietysti toinen asia sitten, että se on niin varmasti Jumalan mielenmukaista työtä. Ja sitten ehkä kolmas raadollinen syy myöskin, että mä oon aika huono sanonut aina, ei, kun mä pyydän johonkin. Ihan tämmöisiä tavallaan. Nämä nyt tuli mieleen tässä. Kyllä. Joo. Hyvä. No hyviä syitä nekin, raadollisetkin syyt. Sitten Sini. Siniltä kysytään, että sä oot ollut mukana seurakunnan aktioissa. Ja missä te olitte ja miksi sä lähdit siihen mukaan? No ensimmäinen aktio oli vuonna 2008. Silloin Järve Heikki oli meillä tämä pastorina. Silloin Espanjaan. Toholla meitä lähti nuoria suurin osa ja sitten mä lähdin vaan siihen mukaan, kun sattui olemaan tilaa vielä. sitten oli 2016 ja 2017 tästä ihan meidän seurakunnasta sitten Romaniassa. Ja no ehkä se suurin syy oli se, että mä
aina lapsesta saakka ihailin kauheasti Raijaa, just niin tätä, jota piti haastellakin tässä, ja tulla näkyviin tämä video, niin Raija on siis mun vaarin sisko, niin oli niin hienoa, että saatiin aina postia Taiwanilta kaukaa Taiwanilta lähetystyöstä, ja se lähetystyö kiehtoi kauheasti, ja ihan sen takia, että halusin nähdä, minkälaista se on, ja lyhytaikaisena justiin ensinnäkin. Hieno juttu. Miten meillä käy videon kanssa? Me saadaan se eka. Se olisi... Ja tehdään sillä lailla, mä sanon tässä vaiheessa jo, niin mä lisään sen sitten tähän jumalanpalvelukseen, jos ei se saa toimi, niin sinne jumalanpalveluksen loppuun tämä haastattelu sitten, niin se näkee viimeistään sitten sieltä. Kokeillaan. Aha, 78. Kyllä. Ja mikä sai lähtemään sinne lähetystyöhön? No se, että kun minä tulin uskoon, niin minä kysyin Jumalalta, että mitä sä haluat minun tekevän, niin minä Jumala heti puhui mulle lähetystyöstä ja vielä puhui, että se olisi kiinalaisten pariin. Noin, siinä oli Raja eka vastaus. Rajalta tulee lisää vastauksia myöhemmin. Kiitos Sampalle tekniikassa avusta. Okei, nyt on kaikilta kysytty, että mitä te olette oikein hommannut, miten te liitytte näihin lähetystyöasioihin ja myöskin se kysymys, että miksi, mikä sai lähtemään mukaan johonkin toimintaan tai sitten sinne kentälle. Mennäänpäs eteenpäin. Palataan Liisaan ja kysytään Liisalla vielä se, että mihin maahan menit ja miksi se oli juurikin tuo maa? Siinä ehkä vähän tuli sitä äsken, mutta miksi se juurikin oli se? No periaatteessa mulla oli ihan opiskeluajoista lähtien ollut Afrikka mielessä, mutta ei sen kummemmin. Ja totta kai sitten, kun Kokkolasta oli Keniassa lähettejä ja Kälviältä oli Keniassa lähetti, niin se jotenkin kuitenkin oli tullut sitten tutummaksi Kenia. Ja se oli siinä sitten yksi tekijä. Kyllä. Hyvä. No Anna-Leena, miksi Thaimaa? Miksi juuri se maa? No se oli kanssa sillä tavalla, että kun oltiin päätetty, että se vuorotteluvapaa vuosi vietetään siellä. Niin sitten kun oltiin siellä niin kauan, melkein vuosi, niin totta kai se maa tuli sillä tavalla. Tai en tiedä, ei välttämättä totta kai. Kyllä oli erilaisiakin kokemuksia, että jotka oli siellä vuorotteluvapaana, niin ei halunnut mennä sinne uudelleen. Mutta meillä tuli niinkö jotenkin tärkeäksi ja rakkaaksi alkoi tuntua siltä sen ensimmäisen vuoden aikana ja ehkä myös ne tarpeet, mitä näki siellä, kuinka paljon siellä on niin kuin työlle tarvetta, niin se oli varmasti se, mikä sitten vei sinne uudelleen. Joo, kiitoksia. No sitten Raijalta kysyttiin semmoinen kysymys, että mihin maahan menit ja miksi se oli juurikin tuo maa? Taiwan. Minä en tiedä, minkä siellä on kiinalaisia. Taiwanilla on Kiinaa, ne puhuu kaikki. Ja olitko kauan siellä? Muistatko sitä? Mä en muista, kuinka monta vuotta mä olin. Mä en ole pannut mihinkään ylös kuule mitään, että milloin mä oon mennyt ja milloin mä oon tullut takaisin. Se on paha käsi. Raija on tehnyt myöskin pitkän pätkän siellä, ei sillä niillä päivämäärillä nyt niin väliä, että muistaako vai ei, mutta niin tarkalleen, mutta melkein 30 vuotta ja hieno asia, että on ollut siellä Taiwanilla. Jouko, mikä rooli tai tehtävä tuolla lähetystoimikunnalla on tai on ollut? Minkälainen kokemus sulla on? No, tietysti semmoinen jonkunlainen linkki ainakin pitäisi olla lähetys, minkä lähettien ja seurakunnan välillä. Ja se sitten siinä vaiheessa, alkuvaiheessa ainakin sitten lähetystoimikunnalla oli semmoinen rooli meidän seurakunnassa, kun ei pastoria ollut, niin lähetystoimikunta tavallaan piti sitten noita lähetyskokouksia aina, oli kerran kuukaudessa lähetyskokous. Se oli vähän niin kuin lähetystoimikunnan, tai aika laillakin lähetystoimikunnan vastuulla se. Ja sitten tietysti yksi tärkeä asia minun mielestä on se, että vaikka me kaikki Raamatusta, niin kuin mä sanoinkin, että Raamatusta näkee sen selvästi, että Jumalan tahto on tämä, että sanomaa vie eteenpäin, mutta niin
se, että me tavallaan niin ollaan seurakunnassa muistuttamassa, jollain lailla niin herättelemässä, aina muistuttamassa siitä, että on ne lähetit olemassa ja lähetystyön tärkeys, niin sitä tuomassa esille. Kyllä. Ja sitten tietysti voisi sanoa yhden asian, tietysti semmoinen, niin kuin se jokaisella täytyisi olla tämä esirukous tärkeä myös lähettien puolesta, niin tavallaan niin senkin esiin tuominen ja sillä on korostaminen. Ja sitten ehkä yksi voisi olla vaikka lähetysletut vielä sitten. Niin. Tavallaan semmoinen, niin että tuohan sitä vähän niin kuin tänne seurakunnan ulkopuolellekin näkyviin. Eli silloin kun näitä tilaisuuksia saatiin pitää vielä, esimerkiksi tuolla kaupan pihalla oli erinäisiä markkinoita, niin sitten siellä paistettiin lähetyslettuja ja vastaavaa tämmöistä. Kyllä. Joo, sillä niin kuin omasta kokemuksesta voi sanoa sen, että silloin kun se jossain vaiheessa tuli, että on tämmöinen, kun me oltiin siellä kentällä, niin se oli niin kuin itselle lähettinä, niin kuin sillä oli merkitystä, että on olemassa se porukka ja väki, joihin voi ottaa yhteyttä milloin vaan. Ja, joo. Se on varmasti siinä mielessä myös niin tosi tärkeä. No Sini, sitten aktiossa, niin minkälainen rooli sulla on ollut siellä ja mitä siihen on sisältynyt? Mä jotain huhuja kuulin, että missä roolissa sä oot ollut siellä. Pieni huhuja. No ensimmäiset kaksi reissua, eli tämä Espanjan reissu ja ensimmäinen Romania reissu, niin mä oon ihan aktiolaisena ollut sinne mukana. Ja viimeinen reissu oli sitten tiiminjohtajana. Ja no aktiolaisena tietysti teki vähän kaikenlaista sillä, mitä nyt sattui vastuulle tulemaan. Meillä Espanjassa oli nukketeatteria ja draamaa ja jaettiin traktaatteja kadulla, että se oli lähinnä sitä. Ja sitten taas Romaniassa pidin yhden raamatutunnin ja sitten silloin oli toivottu, että kun olen hammashoitaja, että pitäisi jonkunlaisen valistustunnin hampaidenhoidosta lapsille, niin pidin sitä sellaisenkin siellä. Hyvä. Sitten olin mukana leikeissä ja muussa, missä vain pystyi olemaan, missä toimimassa. Tiimijohtajana sitten oli aivan eri maailma sitten, kun olin käynyt sen koulutuksen siihen ensin Fidalla ja sitten lähteä siihen, niin ihan erillä lailla vastuuta ja organisointia ja kaikkea tällaista, että ihan erilainen paletti. Niin. Eli olet nähnyt aktiopuolelta niin kuin sen, ne molemmat kyllä, puolet. Kyllä, molemmat. Ollaan ehkä siellä niin kuin järjestäjäpuolella ja ettei olla niin kuin, ei vain mukana, mutta kuitenkin osallistumassa. Hyvä, kiitoksia. Liisa, miten valmistauduit lähtöösi silloin 84, kun se nyt oli, kun lähdit? Miten valmistauduit? No totta kai siinä oli jo käyty läpi tämmöinen kuolemanprosessi siinä ennen sinne lähtöä. Ja se oli kyllä ihan niin kuin hyvä se vuosi. Kun sen kävi läpi, niin ei niin kuin pienetkään sitten sellaiset ongelmat sitten niin kuin aiheuttanut sitä, että palaa takaisin. Et se oli niin kuin semmoinen, siis kova koulu, mutta se piti käydä läpi. Ja totta kai sitten seurakunnassa, niin kyllä kai siellä oltiin sitten jo nähty, että jotakin tuolla on niin kuin menossa, vaikka mä en kenellekään sanonut mitään. Yksi vanhemmista veli kerran kysyi, että onko sulla lähetyskutsu. Mä sanoin, että mä en sano tuohon yhtään mitään. Et sillä tavalla niin kuin, ja olla mukana seurakunnan toiminnassa ja rukoilla. Ja sitten siinä vaiheessa, kun sitten alkoi selvitä, että lähden, niin totta kai sitten entistä enemmän rukousta ja sitten jonkun verran paastoakin ja kaikkia tämmöisiä. Ja totta kai niin kuin sanan paneutuminen, sehän oli ollut siinä sitten koko ajan rinnalla. Ja tällaisia. Et sitä, siis niin kuin nykyisin on lähetyskoulutus ja on kulttuurituntemus, niin ei mitään tällaista. Et mä vaan niin kuin hyppäsin sinne. No, oliko se shokki, kun menit sinne? No ei periaatteessa, kun oli ihan niin kuin tutut ihmiset vastaanottamassa siellä, niin ei ollut. Sujuu hyvin. Mm. Ja kaikki oli niin kuin totta kai hyvää alkuvaiheessa, sitten kun alkoi ilmetä, että ei se niin avoista kaikki olekaan. Palataan niihin kohta. Anna-Leena, miten sinä valmistaudut lähtöön? Joo. Muuta kuin pakkaamalla tavarat. Niin siis. Siis tämän valmistautumista. No me käytiin pari semmoista, käytiin Kairos-kurssia, yksi semmoinen toinenkin lähetystyöhön valmistava kurssi, semmoisia kuitenkin lyhyempiä, tai oliko ne jotain viikon mittaisia tai semmoista, että ne oli hyviä kyllä. Ja sitten tietysti, kun me oltiin se vuorotteluvapaa vuosi siellä, niin sehän oli
todella hyvää valmistautumista sitten siihen itse työhön, vaikka me ei silloin vielä tietty, että me tullaan sinne takaisin pidemmäksi aikaa, mutta että siinähän tutustui kulttuuriin ja siinä tutustui kieleen. Tehtiin kieliopintoja silloin jo ihan noin vain niin kuin kuitenkin vähän. No, ja voisiko, jos mä saan tähän lisätä, niin Jouko Sitaraksen raadollisesta syystä tehtiin kieliopintoja. Niin tehtiin viisumin takia. Saatiin viisumi, niin mentiin kielikouluun. Saatiin viisumi, joo kyllä. Mutta kuitenkin silloin jo opittiin vähän kieltä sitten. Ja sitten mehän oltiin sen vuoden aikana jo niin kuin ilmoitettu, että jos meitä jossain tarvitaan niin kuin lähetystyötehtävissä, niin me ollaan mielellämme avuksi. Ja kyllähän meitä tarvittiin, että mehän se koko vuosi niin kuin tosi kattavasti nähtiin sitä lähetystyötä, mitä siinä maassa tehdään niin kuin monen eri maalaisten lähetystyöntekijöiden niin kuin toimesta. Ja että todella kattava tutustuminen siellä tehtävään työhön tuli sen vuoden aikana. Mutta sittenhän se oli niin, että kun me oltiin se eka vuosi oltu, niin sitten Sami olisi ollut valmis jo vaikka heti jäämään, että Jumala puhui niin kuin voimakkaasti Samille lähetystyöstä sinne jäämisestä, että hän olisi ilman mitään Suomi-keikkaakaan tai Suomessa käyntiä välillä niin voinut vaikka jäädä sinne, kun taas minä olin aivan valmis palaamaan Suomeen, eikä mulla ollut semmoista voimakasta kutsua, vaikka mä näinkin sen tarpeen siellä ja sillä tavalla, että me tultiin sitten vuodeksi Suomeen ja sen vuoden aikana mä rukoilin tosi paljon, koska se oli vähän jännä tilanne, että Samilla oli niin, kuin niin voimakas, todella voimakas kutsu sinne, Jumalan laskema kutsu sinne palata, ja sitten taas mulla ei, ja mä ajattelin, että eihän se voi näin olla, että me ollaan aviopari, että sitten toisella olisi se ja toisella ei, että mikä tässä nyt niin kuin mättää niin sanotusti, että se oli sillä tavalla monien ajatusten ja monien rukousten vuosi, mutta mä en osaa sanoa mitä yksittäistä hetkeä, että Jumala olisi puhunut mulle, niin kuin, että nyt kuule Anna-Leena, se on sunkin homma. Mutta sen vuoden aikana Jumala kyllä teki työtään, että mun niin kuin mieli muuttui ja mun ajatusmaailma muuttui, että sit vuoden päästä mä olin valmis lähteen, niin kuin oltiin se vuosi Suomessa oltu. Että Jumala teki työtään varmasti sen rukouksen, että paljon silloin rukoiltiin, että se on sitä tärkeintä valmistautumista kyllä varmasti. Joo, ja silloin tuohon tehtiin, kun rukoiltiin, niin tehtiin Jumalalle, voisiko sanoa, että jätettiin merkki myöskin, niin kuin, ja lähdettiin sitten käymään lomalla siellä, ja sen aikana se tietyllä tavalla niin kuin ehkä ratkesi, mutta niin. Ehkä semmoisia konkreettisia asioita kuitenkin jotain tehtiin asian eteen myöskin, että kyllä, ja sittenhän sitä valmistautumista, sitten kun tiedettiin, että lähdetään, niin on tosi paljon myös sitä, että pitää järjestää ne kaikki käytännön asiat, kaikki, että pärjätään taloudellisesti ja mitä meilläkin oli, kaikki lasten koulut, vuokratatta oma talo täällä ja kaikki, niin hirveästihän sitä on kaikki paperiasiat sun muut, sehän on sitä valmistautumista, että sitä kyllä riitti. Mutta tosiaan se, että Jumala antoi niin selkeän, että niin kuin merkin siitä, että mä itse olin niin kuin koko ajan sen eka vuoden aikana sanonut Jumalalle, että anna nyt joku niin selkeä tehtävä meille täällä, että mä tiedän, että tää on meille. Mutta sitä ei niin kuin tullut. Ja mä sanoin Samille, että en mä tänne tuu, jos ei ole jotain tosi selvää, että mä tiedän, että se on meille. Ja sen eka vuoden aikana sitä ei tullut. Mutta sitten, kun oltiin Suomessa se vuosi ja me päätettiin lähteä sinne 2 viikon lomalle, niin silloin me rukoiltiin, että Jumala, että me mennään nyt 2 viikoksi sinne lomalle. Että jos on tarkoitus, että me tullaan tänne lähetystyöhön, niin näytä meille se meidän paikka tämän 2 viikon loma-aikana. Eikä meillä ollut tiedossa mitään, eli se oli niin kuin aika jännä rukous. Ja sitten mä myös rukoilin, että jos ei mitään tule sen 2 viikon aikana, niin sitten me palataan kotiin ja jatketaan elämää Suomessa elämämme loppuun asti. Mutta sen loma-aikana sitten, sen 2 viikon loma-aikana ihan käsittämättömällä tavalla Jumala avasi sen tehtävän meidän eteen, missä me sitten toimittiin 5 vuotta, kun sinne mentiin, ja työ olisi vieläkin jatkunut, jos korona ei sitä olisi hetkeksi pysäyttänyt. Joo, kiitoksia. No sitten Raijan kanssa jatkettiin keskustelua hiukan tästä samasta aiheesta vielä, että mihin maahan meni, ja Raija tosiaan lähti Taiwanille, ja kysyinkin Raijalta, että hän lähti siis sinne Taiwanille niin kuin niiden kiinalaisten vuoksi. Katsotaanpa, mitä se Raija siihen. Se syy siihen oli se Taiwan ja ne kiinalaiset. Niin joo, ja koska Jumala puhui mulle siitä, että sinä. Kyllä. Se siitä kyllä, se alkoi. Minä en
en olisi ikinä mennyt, varmaankaan, jos ei Jumala olisi mulle sanonut. Aivan. Että se on, se tuli sieltä päin. Ei olisi mennyt, jos Jumala olisi sanonut. Jouko, miten sä oot itse kokenut tuon lähetystoimikunnassa mukana olemisen? Minkälainen kokemus sulla itsellä siitä on? Ihan sun henkilökohtainen. No, ihan henkilökohtainen kokemus on semmoinen, että oma panokseni siinä koen, että se ei ole varmasti ollut semmoinen, mikä se olisi pitänyt olla, kun mä ihan rehellisesti sanon. Että ei tavallaan jotenkin tietäisi ehkä mitä niin kuin pitäisi tehdä ja miten pitäisi asiat mennä, mutta jotenkin tuntuu, että se nyt ainakin on hiipunut tällä hetkellä vähän sillä on tuota niin mitähän sitten nyt sanoisin, että tavallaan olisi semmoinen tuli mieleen tuossa vain, onko se tuota niin kansanlähetyksessä sellainen slogan joku, että suuressa mukana, että siinä mielessä niin kuin on tykännyt siitä, että on tuntenut, että saa olla jossain suuressa mukana, koska sitä ei voi liikaa niin kuin korostaa, että kuinka tärkeä se lähetystyö on. Ja sitten, tämähän nyt ei ole sinänsä suoraan lähetystyötä, mutta, niin kuin, mutta sen, siinä on jonkinlaisen linkkinä. Mutta henkilökohtainen semmoinen tuntuma on, että olisi parantamisen varaakin siinä sen toiminnassa. Niin, mutta nythän on ollut tämä korona-aikakin, niin kaikki on niin erilaista niin, tavallaan. Nyt on semmoinen hiljaista vähän monellakin saralla. Joo, sitten varmaan kun kaikki palautuu ennalleen, niin sekäinhän voi lähteä uusiin liekkeihin sitten. Joo, kyllä. Minä olen vähän semmoinen sen tyyppinen kaveri, että minua pitää potkia aina vähän niin kuin liikkeelle. Minä en ole kyllä niin kuin mikään semmoinen, minkään asian vetäjä kovinkaan. Että voisin olla enemmän mukana siellä vähän niin kuin taustalla. Mutta kyllä minä sitä tärkeänä pidän, että ehdottomasti se on tärkeä asia. Niin se on. Miten sinä niitä valmistaudutte siihen aktioon? No, sanotaan tästä nyt vielä, että mä ihan kaikki oma. niin. No ensinnäkin siis totta kai oli kauheasti suunnittelua, palavereja, kaikenlaisia. Tehtiin vähän runkua siihen, että minkälaisia päiviä meillä tulee olemaan kentällä siellä. Ja sitten oltiin just yhteydessä paikallisiin ja tämmöistä. Ja ilman muuta rukoiltiin hyvin paljon. Ja sitten oikeastaan niin kuin, muistan vain niin kuin, tosi hyvin, kun Miika silloin niin kun me lähdettiin sinne ensimmäistä kertaa Romaniaan, niin silloin hän kehotti meitä myös paastoamaan ja se oli mulle hirveän hankalaa, mutta tein sen takia, kun Miika pyysi. Sanoin, että Miika pyysi, niin mä tein sen. Ja sitten oikeastaan saa sanoa, että sinäkin niin kun näki sen, kuinka niin kun Jumala oli meidän kanssa. Että siis me kaikki tietääkseni paastottiin justiin se yksi päivä ainakin. Ja sitten rukoiltiin tosi paljon ennen sitä reissua, niin se reissu todella oli siis onnistunut kaikin puolin. Kyllä, hyvä. Miten mä nyt saatto, mulla on ajatukset tässä itsellä karkaavalle, mä mietin, että näitä kysyä mitäänkin, mutta sanoitko siitä varainhankinnasta? Oliko teillä jotain varainhankintaa? Joo, en sanonut siitä vielä mitään. Siis sinne Espanjan reissuun muistaakseni meillä ei ollut mitään, mutta Romanian reissulle meillä oli nimenomaan näitä lättykestejä silloin. Justiin lähetyslättyjä oltiin myymässä tuolla kaupalla. Ja sitten ensimmäisenä, mä en nyt muista, että ensimmäisenä toisena vuonna me maalattiin sitten myös yhden meidän tuttavan talo, ja hän sitten siitäkin sitten maksoi tämmöisen urakkapalkan ja tämmöisiä pieniä juttuja. Ja seurakunnassa oli kahvitusta ja ruokailua. Kyllä, tällä tavalla. Saadaan kuluja alemmaksi, että ei jäisi kenenkään osallistuminen siitäkin. Niin, näin. Hyvä. Sitten, Liisa, mikä tai mitkä asiat koit haastavimmiksi kentällä ollessa? Mainitsit tuossa, että alussahan kaikki oli kivaa. No. Se afrikkalaisen kulttuuriin tottuminen vei sitten aikansa ja tein varmaan monia virheitä alkuvaiheessa ja sen oppi huomaamaan, että pitää puhua. Eihän se niin kuin pohjoispohjalaiselle kovin niin kuin tuttua ole se, että kun tapas ihmisiä niin suurin piirtein, että mitä minä teen ja mistä minä olen ja niin kuin se kulttuuri perustuu puheelle. Sillä tavalla pääsin niin kuin sitten sisälle asioihin ja totta kai se kesti, että kyllä siinä muutamat itkutkin alkuvaiheessa
alkuvaiheessa oli. Ja sitten toinen asia, mikä varmasti oli semmoinen, mikä aiheutti ehkä ristiriitoja. Et mähän olin LKA-työntekijä ja tein käsilläni töitä ja tämmöisiä käytännön töitä. Ja en niin kuin sitten kulkenut jakamassa, kun ei ollut aikaa, niin jakamassa lentolehtisiä ja muuta vastaavaa. Niin sitten siinä on, siis se on niin, että mä olin niin varma siitä, että minut on sinne tarkoitettu ja siihen työhön, niin se ei sitten niin kuin häirinnyt, jos joskus sattui kuulemaan, että olisi pitänyt tehdä sitä tai tätä, koska se aika meni siihen koulun pyörittämiseen ja vastaavaan. Että se oli niin kuin ehkä semmoinen isoin asia. Ja toki sitten niin kuin Jumalan kunniaksi pitää sanoa, että aina kun meni kokoukseen tai sunnuntaisin, kun meni kokoukseen sinne lähiseudun seurakuntiin, niin sen tiesi, että aina oli saarnavuoro, vaikkei etukäteen ollut niin kuin ajatellutkaan, mutta se oli niin kuin selvää, että aina sitten joutui sanomaan jotakin. Ja Jumalan kunniaksi voi sanoa, että Jumala auttoi, että Afrika opetti. että nämä oli ehkä niitä sellaisia suurimpia. Ja sitten ehkä iso asia oli myös se, että oli niin kuin kiire, paljon tekemistä ja sitten sellainen niin kuin itsensä hoitamiseen ei ollut sitten tarpeeksi aikaa. Et se oli varmaan semmoinen iso tekijä, joka sitten saattoi vaikuttaa moneen asiaan. Et semmoisille uusille lähtiöille niin aina pitää muistaa sanoa, että huolehtikaa itsestänne. Kyllä. Et nämä oli varmaan ne sellaiset niin kuin ne vaikeimmat. Ja niin kuin siellä, kun niitä leivisköitä jaetaan Matteuksen, onko se luku 20, niin siellä oli 5, 2. Ja kaikille sitten sanottiin, että olet ollut uskollinen. Niin mä voin sanoa, että oli sitten uskollinen siinä, mitä teki. Ja kyllähän joskus sitä aina kuuli, että no LKA, se on sitä ja, sitä ja tätä ja muuta vastaavaa. Mutta kun ties olevansa omalla paikalla, niin sen kesti. Kyllä, juuri näin. No Anna-Leena, miten sitten mitkä asiat koit haastavimmiksi kentällä ollessa? Mä Anna-Leenan kanssa puhuin kyllä tästä näistä etukäteen myös näistä kysymyksistä, niin hän totesi, että tämä kestää sitten kauan. Mä sanoin, että otetaan sitten oma kokous, paneelikeskustelu, haastavat asiat kentällä. Niitä kyllä riittäisi varmasti, mutta kyllä, sä voit pysäyttää, mutta sitten kun tämä on liian pitkä. Mä sanoin, että laittaa semmoinen munakello pyöriin, että tämä ei kestä liian kauan. Mutta. No joo, mutta ole hyvä. No joo, kyllä riittää haasteita, että kyllä sitten jos lähtee niin kuin lähetystyöhön, niin kyllä ihan kannattaa lähteä silleen tosissaan, että on niin kuin varma siitä, että se on Jumalan niin kuin antama tehtävä, että sitten kyllä pärjää ja rukousta tarvii paljon, mutta kyllä haasteita riittää, että näinhän se menee, että alku monesti menee oikein mainiosti ja sitten kun kulttuuri enemmän tutustuu ja ihmisiin, niin huomaakin, että tämähän on tosi erilaista kuin mitä meillä on, mihin me ollaan totuttu. Ja kyllähän ei semmoisilta voi niin kuin välttyä, että tulee sitten semmoisia vähän niin kuin negatiivisiakin yllätyksiä, vaikka tulee niitä positiivisiakin, että ei se siitä ole niin ihan sen takia, että ei välttämättä ole niin sisällä vielä siinä kulttuurissa ja mikä on. Et ne on asioita, mitkä monesti ärsyttää, kun on tottunut siihen, miten suomalaiset tekee asioita, ja sitten kun vaikka thaimaalaiset tekee niin erilaiset, jotenkin tuntuu, että on niin erilainen ajatusmaailma monien asioiden kanssa, että ennen kuin me päästään vähänkään lähelle samalle aaltopituelle, niin siinä menee aikaa. Mutta mitä niinku, ehkä isoimpia haasteita, mitkä tuntuu raskaalta, niin oli myös niinku, sillä tavalla, että kun täällä Suomessa eläminen on niin vapaata ja näin niin kuin itessä pääset kulkemaan mihin vaan ja milloin vaan ja lapset samaten, meillä oli siellä 3 lasta, teini-ikäisiä lapsia, niin Suomessahan ne pääsee kulkemaan ja pyöräilemään ja menemään mihin haluaa, miten vaan, mutta sitten kun oltiin siellä, niin sitten tavallaan se elämä meni aika pieneen pakettiin, kun
siellä on niin paljon kuitenkin vaarallisempaa jo liikenteessä ja muuta, että ei lapsia voi antaa mennä noin vaan niin kuin täällä pystyy. Niin sitten se oli monesti se, ja mulla itselläkin, että mä en voi mennä mihinkään ilman Samia, niin kuin, että mä en pääse edes kauppaan, kun mä en uskaltanut ajaa siellä autoa, kun se liikenne on ihan älytöntä. Että tavallaan nyt kyllä oppi niistä asioista, että jos uudestaan menee, niin on ajatellutkin silleen, että mun on pakko alkaa ajaa autoa, vaikka miten olisi, että mä pääsen joskus. Eli tavallaan, niin kuin, että en ole aina niin riippuvainen kaikista. Että, ja sitten se, että lapset, niin kuin aina piti heidän kanssa kulkea yhdessä, eikä ehkä sellaiset teini-ikäiset lapset ole niin innostuneita välttämättä koko ajan olen vanhempien kanssa, että tota niin, niin että semmoisen opettelu, ihan uudenlaisen elämäntavan opettelu niin kuin semmoisiin vähän pienempiin piireihin, niin se oli ehkä aikamoista. Mutta sitten tietysti, että sä opit syömään riisiä joka päivä ja tota, monta kertaa päivässä ja tykkäämään siitä, niin se vei vähän aikaa. Ja, tai silleen, että sitä kuitenkin nyt vaan melkein se on se pääravinto. Ja tota, monenlaisia tämmöisiä pieniä asioita, mutta jos mä ajattelin, että mä oikein mietin, että mikä se isoin haaste oli sitten tuossa työssä, niin kyllä se mulle oli niinku sen huomaaminen, että jotenkin ajattelin se, että kun mennään lähetystyöhön ja sitten tietenkin tehdään yhteistyötä muiden lähetystyöntekijöiden kanssa, niin sitä jotenkin etukäteen ajattelin, että sehän niin kuin onnistuu ja ei siinä voi olla mitään niin kuin ongelmia, mutta sitten tavallaan niin kuin ihmissuhdeongelmat ja haasteet oli mulle se kovin paikka nimenomaan niin kuin uskovaisten ihmisten kesken ja lähetystyöntekijöiden kesken, että se tuli mulle niin kuin isona yllätyksenä jotenkin, että tavallaan, että mihin Juhanikin viittasi tuossa alkupuheessaan, että kun me vaan ollaan niinku ihmisiä, tavallisia kaikki, että vaikka kun ollaan uskovaisia, niin voi vaan olla, että me ei tullakaan toimeen keskenämme tai me ei osaa tehdä töitä keskenämme tai muuta. Ja sitten voi tulla ihan tosi vaikeita ongelmia, niin kuin mitä mekin kohdattiin, vaikka emme oltaisi haluttu. Niin ne oli mulle ne raskaimmat niin kuin asiat. Mutta sitten jotenkin mä oon lohduttanut, kun mä oon lukenut vanhojen lähetystyöntekijöiden, edesmenneiden lähetystyöntekijöiden elämänkertoja, niin luepa mikä tahansa elämänkertakirja lähettien, missä puolella maailmaa ovat olleetkaan, niin kaikki on kohdannut jonkunlaisia niin kuin ihmissuhdehaasteita tai ongelmia, ja monet aika pahojakin. Että se on sitten vähän niin kuin lohduttanut mua, että no tätä on ihan kaiken ollut, mutta ja meillä on edelleen oppimista tässä elämäalueella. Kyllä, ja vielä tuohon Liisan kommenttiin, niin se mikä me myös itse koettiin, niin oli tämä, että meitä varoiteltiin siitä, että älkää niin kuin antako liikaa aikaa itsestänne, mutta ehkä se johtuu siitä, joutuuko kaikki käydä loppuviin, vaikka kuin varoitellaan, niin saman tien sitä innostuksesta ja sitten huomaa jossain vaiheessa, että on aivan liikaa. Ja juurikin se aika perheelle ja itselle, Jumalalle, niin jää vähin, kun se uppoutuu siihen työhön. Et mä niin kuin paljon sitä prosessoin itse, että joo, että tietysti tehdään lähetystyötä ja Jumalalle tehdään sitä työtä, mutta se ei saisi korvata sitä kahden keskistä aikaa Jumalan kanssa. Ja siinä kävi niin kuin aika herkästi, että oli niin väsynyt ja oikeasti niin täynnä kalenterit koko ajan kaikkea, että niin kuin ei vaan kerennyt mitään enää. Sitten onneksi saatiin viimeisen vuoden aikana, Jumalakin puuttui siihen peliin sillä tavalla, että saatiin järjesteltyä, että tilanne muuttui, että se viimeinen vuosi, ennen kuin oltiin pois, niin oli vähän parempi siinä mielessä. Ja se kyllä tuntui paremmalle myöskin. Niin. Että kyllä kaikesta kuitenkin oppii, että vaikka sitten mennään vähän kantapään kautta välillä. No, Raija. Raijalta kysyttiin, että miten valmistaudut lähtöön ja mitä haasteita oli? No, mä valmistaudun sillä lailla, että mä olin tuolla yhteiskristillisessä, tuolla Kokkolassa siinä liikkeessä työssä. Arjettaisiin, että minulla on ollut 3 vuotta niin siinä työssä ja sitten, että sitten niin kuin kuljettiinkin vähän näillä asioilla sieltä, että se niin kuin tuli sillä lailla tutuksi. Englantia ja sehän ei minun päähän oikeastaan. Se ei vaatii minkään vertaa, mutta kuitenkin opiskelin. Oliko se vaikea opiskella sitä? Oli. Se, että Kiina meni sitten paremminkin kuin siellä sitten, kun sitä ihmisten kanssa sai puhua, niin se meni paremmin minun mieleen. Mutta englanti ei mennyt ollenkaan. Menikö ihmisten kanssa siellä kaikki hyvin, paikallisten kanssa?
No joo, ei minulla ole paikallisten kanssa ohjelmista. Minulla oli niin hyvä, siellä seurakunnassa oli niin semmoinen, kun sanottiin liitsiskoksi, niin hän oli se, joka minua niin kuin ohjasi siinä, että hän opetti sitä kieltä ja sitten se niin kuin oli mukana aina näin, että hän oli semmoinen, joka auttoi tuo niin kuin oikealla tavalla. No miten se kulttuuri? Kun se on aika lailla erilainen varmaan oli kuin Suomessa. Ihmisten tavat ja muut. Niin. En mä tiedä, mulle se ei tuottanut vaikeuksia. Ei se tuottanut mitään vaikeuksia. Ei ollut iso haaste. Ei. Ainakaan muista tuossa mitään tullut siinä asiassa. Mäkin toivon, että mä olisin voinut sanoa, että ei tuottanut mitään vaikeuksia. Olisi ihana, kun olisi voinut sanoa sillä tavalla, mutta kyllä se vähän tuotti. Mä voisin tuohon kulttuuriin tottumisesta vielä sanoa sen, että sitten loppuaikoina, kun mä näin valkoisia ihmisiä siellä, niin mä ajattelin, että mitähän tuokin valkoinen täällä tekee. Mä olin niin, kuin niin jotenkin asennoidun sitten paikallisella tavalla. Kyllä. Joo. Ja sitten taas, että vaikka ne kulttuuriasiat, tai niin kuin se tottuminen siihen vei aikaa, niin sitten kuitenkin nyt, kun me ollaan oltu täällä Suomessa, niin sitten monet asiat niistä, mitkä aluksi ärsytti, niin sitten ne onkin kääntynyt silleen, että nyt ärsyttää suomalaisissa niin kuin vaikka joku semmoinen, että miksi me nipotetaan jostain aikatauluista. Että onko se nyt niin 10-15 minuutin puolen tunnin päälle, että tuollakin tilaisuus sitten alkaa, kun ihmiset ruuhkistaan pääsee ja ylistyksen johtaja tulee paikalle. Se voi hyvin olla puoli tuntia tai 45 minuuttia myöhässä tai muuta. Tai justiin semmoiset, että kun vietetään ihmisten kanssa aikaa, niin siellä aina syödään. Niin se tuntui hassulta, kun täällä, niin nyt täällä tuntuu, että kun aina sitä kahvia juodaan, että se olisi kiva aina syödä kunnon ruokaa. Että niin kuin tavallaan semmoisia asioita sitten tottuukin niin kuin muutamassa vuodessa sillä lailla, että ne tuntuukin sitten mukavalle, kun on taas niistä ympyröistä pois. Että. Niin, kyllä se tosiaan, niin kuin Anna-Leena sanoi, niin ensin se ärsytti, mutta sitten huomasi, että kuinka paljon esimerkiksi siellä yhteiskunnan tämmöinen rytmi, kun se on niin paljon erilainen kuin meillä, kun se ei ole niin suorittamista, niin se poistaa stressiä ja semmoista sitten loppuviimeen, koska kaikki tietää, että tullaan sitten kun ehitään. Et toisaalta se niin kuin alussa, mutta sitten kun siihen tottuu, niin huomasi, että se ei ole niin suorituskeskeistä se, että just pitää olla siihen aikaan. Et kyllä se Jumalan palvelus alkaa sitten, niin kuin Anna-Leena sanoi, että niin kuin porukka on paikalla. Ja mä tuossa, kun mä kävin Haimassa yhden reissun tuossa, niin sen jälkeen kun oltiin palattu, niin mä olin tosiaan Jumalan palveluksessa siellä seurakunnassa ja mä kyllä niin kuin mietin suomalaisena taas, mietin siinä istuin, että kello on 10 ja mitä ei tapahdu ja nämä nyt juttelee täällä vaan eikä täällä tapahdu mitään. Mutta kenelläkään ei ollut minkäänlaista semmoista hermostunutta kävelyä tai puhelinkäessä, että missä se nyt on tai joku puuttus. Mutta sitten ylistyksen johtaja tosiaan tuli kokoukseen varmaan 15-20 minuuttia, en muista, mutta aika paljon myöhässä. Ja sitten hän tuli ja käveli eteen ja otti kitaran ja sitten kokous alkoi. Ja kukaan ei siitä asiasta puhunut mitään. Tietysti kun seurakuntana kokoonnumme yhteen, niin se on, niinku, se on sitä yhteyttä myöskin, eikä niin, että se on joku kellonaika, milloin se alkaa. Toki kun meillä on näin lähetykset, joilla on luvattu, että ne alkaa netissä, niin ihmiset voisivat kyllästyä odottelemaan, jos kestäisi liian kauan. Sen oppi, että kun aamulla heräsi ja oli sitten Sirkka-Liisan kanssa, joka on Kälviältä, niin aamupalapöydässä, niin ei tiennyt, että mitä se päivä tuo tullessaan. Mm. Että saattoi tapahtua mitä vaan. Ja se kyllä jäi sitten verin se, että mitä Suomessa niin kuin, ei niin kuin mistään hätkähdä. Mm. Mitä tahansa voi tapahtua. Mm. Eikä siinä niin kuin hermot mene, eikä maltti menee, että kauheita kuin tämmöistä. Mm. Et jotenkin tottuu, että se päivä vaan niin kuin soljuu sitten omalla painollaan. Kaikkea ei voi valmistautua. Mm. Jouko, onko lähetystoimikunta mielestä sellainen, että sitä tarvitaan seurakunnan näkökulmasta ja minkä takia? No, minä olen tietysti muutaman kerran jo sitä tässä jollain tavalla sanonut sen tärkeyttä, että kyllä niin kuin, en mä muuta niin kuin, oikeastaan sanoa, jos raamattua luetaan, niin kun nähdään se lähetystyön tärkeys. Nähdään se tärkeys, että meidän tulee vielä sitä sanomaa. Tai joku on siellä viemässä sitä jossain kauempana ja joku on täällä lähempänä. Ja, että niin,
sitä joka tapauksessa, se on joka tapauksessa Jumalan sydämellä se ykkösasia, että se sanoma tulee kaikille tietoon. Mm. Niin, että Jeesus on, mitä Jeesus on ristillä tehnyt, niin kyllä minun mielestäni seurakunnan sehottamassa täytyy olla jonkunlainen lähetystoimikunta. Se toimii sitten aina, miten se toimii. Mm. Ja, niin sitä voihan sitten aina kahtua, mitä siinä parantamisen varaa on ja näin, niin ideoita seurakuntalaiset antaa siihen. Että, mutta se, että sitä, ja se minusta, että yleensä että seurakunnalla olisi lähetti, niin se on minusta aika tärkeä asia. Niin kuin, se on aika iso asia, että niin seurakunnalla on tavallaan semmoinen jonkunlainen niin semmoinen kärki, voisi sanoa niin, tai sillä on niin semmoinen niin tavallaan jonkunlainen, minusta se on jonkunlainen niin seurakunnan yksi semmoinen niin tarkoitus myös. Että niin me pystyttäisiin, jokainen seurakunta, vaikka pienikin, niin pystyisi ainakin osaltahan olemaan kannattamassa jotain. Kyllä. Ja sitten mä voisin lukia täältä tuttu paikka Raamatusta. Paavalin kirje roomalaisille 10 ja 11 siitä alkaen. Sanohan Raamattu, ei yksikään, joka hänen uskoon joudu häpeään. Tässä ei ole erotusta juutalaisen eikä kreikkalaisen välillä, sillä yksi ja sama on kaikkien Herra, rikas antaja kaikille, jotka häntä avuksi huutavat. Sillä jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Mutta kuinka he huutavat avuksensa sitä, johon eivät usko, ja kuinka he voivat uskoa siihen, josta eivät ole kuulleet, ja kuinka he voivat kuulla, ellei ole julistajaa, ja kuinka kukaan voi julistaa, ellei ketään lähetetä. Ja kun kirjoitettu on, kuinka suosittavat niiden jalat, jotka hyvää sanomaa julistavat. Eli tämä tuttu paikka, että tuo on niin ihan semmoinen, niin että vaikka puhutaan lähetystoimikunnasta, mutta se lähetystyö, niin se kyllä. Tärkeys, se, niin sitä ei voi korostaa liikaa, että se on. Ja se lähetystoimikunta sitten, jokainen sen jäsen omalla omilla lahjoilla ja kyvyillähän sitten on jollain tavalla sitä edistämässä. Ja koko seurakunta tietysti täytyy olla niin kaikkia toimintoja niin aina niin muokkaamassa. Ei mikään tarvitse mennä jotain tiettyä rataa, vaan että sitä voidaan muokata. Kyllä. Muokata sekä lähettien suunnalta että seurakunnan suunnalta sitten, että semmoiseksi että se toimisi niin kuin se hyvä olisi. Kyllä. Näin. Joo, ja mä niin vetin sitä myöskin siinä, että kun lähetystyö on tuonne yhteinen juttu, mitä se jippiin laulaakin tai miten se nyt meneekin, mutta se on yhteinen juttu, että tavallaan se lähetystoimikunta tai mikä toiminta tahansa, joka jollakin tavalla liittyy siihen lähetystyöhön, niin se osallistuttaa ihmisiä siihen mukaan, seurakuntalaisia, kun se kuuluu kaikille. Se ei ole sen lähetin tehtävä yksin, joka sitten on siellä, mutta se on seurakunnan ydintehtävä. Ja kuka se seurakunta on, niin se ollaan me. Niin jokaiselle löytyy se oma juttu. Sen takiakin tässä nyt on vähän eri näkökulmia juurikin, että se avaisi ehkä vähän sitä, että mitä mahdollisuuksia on olla mukana, koska siinä on siunaus olla mukana, että me voidaan olla jollakin tavalla mukana niin kuin omalta osaltamme. Ja juurikin siinä roolissa, että kaikki ei varmaankaan halua eikä pysty eikä ole tarkoituskaan, että lähtee, eikä kaikki voi jäädä tänne, eikä kaikki voi tehdä yhtä asiaa, vaan se, että me tarvitaan monenlaisia eri asioita, ja se on tosi hyvä asia tämä. Se on yksi kanava mun mielestä jollekin, no mennään siihen sitten viimeisessä kysymyksessä vielä, mutta siihen, että ollaan lähetystössä mukana, niin tämä lähetystoimikunta. Joo. Sini, onko aktiot sun mielestä tärkeitä ja minkä takia? Ja mikä merkitys niillä on ollut sulle, ja pystytkö sanoa jotakin sille, siitä tiimistä tai porukasta, että mikä merkitys sillä niille? Tietysti toisten kokemuksia vaikea sanoa, mutta näin niin kuin mikä olo sulla itsellä on jäänyt. Joo. No, vastaan tuon ensimmäiseen kysymykseen ensin, eli se, onko ne tärkeitä aktiot ja miksi, niin siis on. Voin sanoa, että on tärkeitä, siis siinä näkee vähän sitä, mitä lähetystyö voi olla. Nimenomaan se, että just että se voi olla viikon tai kaksi jossakin tietyssä paikassa ja vähän päästä katsomaan. Joskus on semmoisia aktioita, että päästään katsomaan ihan sitä, mitä ne lähetit tekee ja olla heidän mukanaan siellä toiminnassa. Tai sitten ihan tällaisia reissuja niin kuin meillä, että tavallaan ollaan ihan omina porukoina. Toki siis paikallisten kanssa myös yhteistyössä siellä seurakunnan kanssa, mutta joka tapauksessa. Ja olen kuullut näitä tarinoita.
tarinoita sitten, että silloin kun näitä aktioita on järjestetty, aloitettu, mä en nyt muista vuosia enää, mutta tuota, yleensä on monista aktioista on lähtenyt se kipinä sitten siihen lähetystyöhön, että on lähdetty mukaan varmaan vähän enemmän, ei ole ajateltu välttämättä, että onko lähetystyö mun juttu vai ei, vaan lähdetty mukaan ja siellä on tullut sitten se kokemus siitä, että Jumala kutsui mut nimenomaan lähetystyöhön ja sitten on lähdetty pidempiaikaisen lähetystyöhön. Että kyllä mä sanoisin, että on tärkeää olla mukana ja lähteä mukaan, vaikka aina tuntuisikaan siltä, että, niin kuin, että vähän voisi katsoa, että jospa se olisi sitten se minun paikkani. Niin, kyllä. Ja se niin kuin meillä kävi ehkä sillä lailla se vuorotteluvapaan kanssa. Ei mulla ollut mitään ajatusta eikä hajua tai kärryä siitä, että me joskus lähetystyöhön lähettäisiin. Mutta sen vuoden aikana Jumala rupesi puhumaan. Mä rupesin yhtäkkiä näkemään asioita aivan eri tavalla. Ja se oli ehkä meillä sellainen vuoden aktio, että niin kuin Anna-Leena tuossa sanoi, niin me päästiin tutustumaan niin monenlaisiin asioihin. Me nähtiin, niin kuin yhtäkkiä mun silmät aukesi sille, että se käsitys, mikä mulla lähetystyöstä, mä nuorten leirillä tuosta puhuinkin tuota, mutta se käsitys, mikä mulla lähetystyöstä oli se, jos se nyt voisi kuvata jollakin tavalla, niin vaalea lähetyssaarnaaja on jossakin Afrikassa saarnaamassa niin kuin puun alla. Niin, puun alla. Mutta sitten yhtäkkiä, niin sen vuoden aikana, niin se oli semmoinen, niin kuin, miten niin kuin Jumala järjesteli asioita, että kuinka paljon se aukasi, että tämäkin on lähetystyötä, tällainkin voi tehdä, näinkin voi tehdä. Ja sitten mä hoksasin sen, että kun meillä on erilaisia lahjoja ihmisillä, niin miten ne voidaan ottaa käyttöön. Ja tässä tämä aktio varmastikin toimii juurikin siinä mielessä todella hyvin, koska se antaa mahdollisuuden päästä katsomaan, että mitä se niin kuin, että siitä ei saa sitä kunnon kontaktipintaa ehkä, jos ei pääse jotenkin näkemään vähän lähempää. Se, että siinä mielessä varmaan voi suositella ihan kaikille. Että kyllä, joo, siis ei ole iästä kiinni. Niin. Että siis monesti ajatellaan, että aktiot on nuorten juttu, mutta kannustan, että jos vain ikinä joskus tämä korona hellittää ja tulee aktioita, niin ilman muuta, sama minkä ikäinen olet, niin lähde mukaan. Ilman muuta kannattaa kokeilla. Kyllä. Hyvä, kiitoksia. Mullahan toteutui sitten se sun näkökulma. Kerran minä puun alla puhun. Ja sitäkin on varmasti sitäkin vielä. On. Ja tarvitaan. Niin. Ja tuota, varmasti se niin kuin, no mä ajattelisin näin, että tämä meidän nykyaika, kun se mahdollistaa niin paljon paremmin kaikessa muodossa näyttää myöskin sen, mitä tehdään. Ja tavallaan se on tuonut lisää mahdollisuuksia. Mutta jos me mennään ajassa taaksepäin, niin se varmasti on ollut hyvin pitkälle niin kuin tietynlaista. Mutta se, että tänä päivänä niin se on aivan rajaton mahdollisuus. Ja miten voi toimia, lähteä vaikka teltan tekijänä, toteuttaa ammattiansa ja toimia lähettinä samalla. Ja vaikka mitä mahdollisuuksia. Että jollakin tavalla mä kiehtoo se, koska meidän Jumala, joka on kaikkivaltias, joka on niin luova, niin miksi hän ei loisi erilaisia tapoja tehdä ja palvella ja toteuttaa sitä. Liisa, mitä sanoisit semmoisille, jotka nyt miettii, että pitäisikö lähteä? Tai jotka miettii lähtöä? Siis Jumala kutsuu edelleen. Mulla on täällä Matteus 20. Jeesus puhui taivasten valtakuntaan perheen isänä kaltainen, joka aamuvarhaisella rupesi palkkaamaan ja sitten palkattiin myöhemmin ja taas sitten viimeisellä tunnillakin palkattiin, niin se Jumalan kutsu voi sitten yllättää vaikka nuorella ihan varhaisesta ja sitten minunkin ikäisillä, että Jumala voi kutsua ja siinä mielessä kannattaa sitten se kutsuminen tehdä niin, kuin niin varmaksi, että tietää, että se on Jumalan tahto lähteä ja valmentautua sen mukaan, kun on ymmärrystä, hankkia tietoa siitä kohdemaasta, kulttuurista ja sitten tärkeänä koen sen, että on se lähetystoimikunta tai vanhemmisto tai muut ja tavallaan niin kuin seurakunta sitten siinä mukana, ettei mitään tämmöistä yksityisyrittelijäisyyttä. Se on niin kuin kuitenkin semmoinen rukoustuki, mikä tulee seurakunnalta ja semmoinen yhteydenpito seurakuntaan, niin se on hyvin tärkeää, että niin kun mitä tahansa ongelmia tulee, niin voi lähettää sitten rukousaiheen, että rukoilkaa ja nähdä sitten niitä, että kun Jumala vastaa. Että tämmöinen, että kyllä siinä niin kun semmoista tiettyä rohkeutta sitten tarvitaan, että uskaltaa lähteä. Ja Jumala voi niin kun monella tavalla sitten puuttua siihen, että uskaltaa lähteä. Että mulla tapahtui ennen kuin sitten mulla niin kun alkoi nämä asiat selvitä. Minä kaaduin tuolla Kyyjärvellä huoltoaseman pihalla ja iskin tästä näin, niin
ohimoni tuohon, siinä on semmoinen betoni niiden bensatankkien vieressä, suorilta jaloilta. Ja sitten joku sanoi mulle, että siinä puolen sentin päässä on semmoinen kohta, että voi halvaantumisen vaara olla. No sitten kun tuli mulla tämä Keniaan lähtö, niin mä totesin, että Suomessa on vaarallista olla, niin uskalsin, että uskaltahan sitä sitten muuallekin lähteä. Että siinä kuitenkin semmoinen niin kuin luottamus Jumalaan, että Jumala pitää huolen siellä. Että ainakin tämmöiset asiat mulla on niin kuin semmoisena evästyksenä, että uskaltaa vastata Jumalan kutsuun. Että ei tarvitse ajatella, että miten minä selviän. Ja niin kuin se tehtävä, missä mä olin, niin tavallaan niin kuin joutui raapimaan kaikki ne tiedot ja taidot ja kaiken mahdollisen siellä sitten niin kuin käyttöön, mitä oli elämän aikana sitten oppinut ja ollut käytössä. Että Jumala niin kuin siellä sitten antaa niitä valmiuksia ja lahjoja. Kyllä. Kiitoksia. No Anna-Leena, mitä sä haluaisit sanoa, jos joku miettii lähtöä? Mä allekirjoitan kyllä kans kaikki, mitä Liisa sanoi. Ja se, että jos miettii lähtöä, niin rukoilee paljon, eikä niinku tee silleen hätiköityä. Tai että niinku, aikaa voi jonkun verran kulua, että on niinku justiin rukouksessa ja valmistautuu, että voi mennä niinku sitä kohti ihan rohkeasti ja ottaa niitä askeleita, että jos niinku Jumala on puhunut ja niinku kokee, että niinku asiat sillä lailla on paljon mielessä ja kiinnostaa ja sydämessä ja sillä tavalla, että lähtee etenemään sitä kohti. Ja niin kuin kaikki nämä kouluttautumiset täällä Suomessa on hyvä asia. Ja monet, että tosiaan että lähtee ottaa askeleita siihen suuntaan, ja että kyllä Jumala sitten johdattaa. Ja sitten jos ovi menee kiinni, niin sitten senkin tietää, että on sitten Jumalalla joku muu tarkoitus. Mutta että kyllä, että jos Jumala siitä puhuu ja on tarkoittanut sen tehtävän, niin kyllä ne sitten menee ne asiat eteenpäin, kun lähtee vaan etenemään sitten rohkeasti sitten sitä kohti. Joo. Kyllä. Joo, varmasti niin kuin konkreettisia asioitakin joitakin kannattaa tehdä. Ja me silloin itse käytiin sitä prosessia läpi, ja se olisi ollut niin kiva, kun Jumala olisi sen niin kuin jotenkin antanut justiinkin näin. Mutta toisaalta meidän niin kuin uskoa ja luottamusta mitataan myös siinä, että uskalletaanko me ottaa joitakin askeleita. Ja jotenkin mä silloin mietin itse sitä, että ei se Jumala voi meitä hirveästi niin kuin ohjata, jos ei me liikuta minnekään. Että ei meitä ei autoakaan tarvitse ohjata, istuu vaan kyydissä eikä se ole käynnissä edes. Että tavallaan niin kuin rukoille mennä eteenpäin, ja nämä on hyviä nämä valmistautumiset ja tutustuminen asioihin ja opiskelu. Ja tietyllä tavalla mennä sitä kohti, ei tarvitse siinä vaiheessa ottaa vielä isoja harppauksia, mutta Jumala pystyy niiden kautta myöskin puhua ja avata asioita. Rajalle esitettiin myös kysymys, että mitäs haluat sanoa sellaisille, jotka miettii lähetystyöhön lähtöä. Kuunnellaanpa Rajan kommentit. Jos Jumala todella puhuu, niin ei kannata silloin jättää sitä niin kuin sillä lailla avoimeksi, vaan täytyy mennä sen mukaan. Että olla rohkia, vaikka ei olisikaan rohkia, niin että ottaa sen sitten. Että saa ottaa sen Jumalan käistä, niin silloin se on helppo mennä. Mutta jos se on vain omaa kuvitusta, niin sitten se ei ole mielekästä lähteä. Tai ei ole tarkoitustakaan. Joo, kiitos Rajalle. Tuosta vielä voisin sanoa omalta kohdaltani, että en osaa kuvitella, että mitä elämä olisi ollut sitten, jos en olisi lähtenyt. Että se on kuitenkin niin kuin jälkikäteen ajatellen niin rikastuttanut. Kyllä. Niin paljon. Ja siis aivan toisenlaiset näkökulmat ja näkökannat, että siinä on niin kuin tämmöinen, että on tiennyt, että se on niin kuin täyttä elämää se. Kyllä. Siellä olo. Kyllä, joo, ja se niin kuin joskus itse sanonut, että ei olisi ikinä aavistanut sitä, että mihin niin kuin Jumala johdattaa, minkälaiseen seikkailuun niin kuin pääsee. Kyllä. Jumalan maailmoissa. Että niin ihmeellisiä, arvokkaita kohtaamisia ja kokemuksia, että ei niitä voi niin kuin millään mitata. Kyllä. Että vaikka tässä nyt ollaan puhuttu haasteista ja kaikista muusta, mutta siellä on paljon mielenkiintoista. On. Mielenkiintoista, että ei se semmoinen pakkopulla ole. Että mutta kun Jumala vie sinne, niin se tarkoittaa, että siellä tulee vastaan kaikkea mahdollista. Kyllä. Ja Jumala antaa paljon hyvää myöskin meille. Kyllä. Joo, sillä on, että sehän ei ole niin kuin,
te vaan ajattelette, joskus on ajatellut siis sillä jotain lähetystyötä, että se on jotain niin erillistä, erilaista, niin kuin, että se ei ole ihan niin semmoista elämää kuin täällä. Se varmasti on ihan niin, että se on, siellä on ihan justiin ne kaikki samanlaiset asiat, ja sitten sen lisäksi justiin paljon niitä semmoisia, mitä täällä et voi kokea. Niin muistan se joku Samin raportin sieltä Thaimaasta, että sä olit kovin iloinen siitä reissusta, kun kävitte siellä osan vuorilla, niin että semmoisia juttuja saa kokea, mitä ei ikään niin kuin, että Jumala on rikas antaja oikeasti, että Jumala voi niin antaa, niin että ei Jumalan työssä oleminen ole varmasti semmoista, että se olisi vain jotain semmoista vähän niin kuin puoliväkisin tekemistä ja semmoista, että sinne ei ole sitä elämänmakua, vaan siinä varmasti on niin kuin, varmasti oikein kovinkin sitä kyllä. Kyllä, ja se on niin kuin Liisa sanoi, niin täyttä elämää kaikki ne, se on ihan 24H sitä, kaikki ne mahtavine, hienoinen asioinen ja haasteineen. No Jouko, tuosta lähetystoimikunnasta, se on ollut itse asiassa meillä jossakin aikaisemmassa vaiheessa täällä vanhimmistossakin puheessa, että sitä pitäisi varmaan meidän taas vähän virvoittaa henkiin tai paremmin toimimaan ehkä tai aktivoida, kun se on ollut sattuneesta syystä, kun tämä aika tämmöinen, niin on ollut muutenkin vähän toiminta alhaalla, mutta siihen varmaan tarvitaan niin kuin innokasta väkeä mukaan, siihen lähetystoimikuntaan. Ja mitä sä haluaisit sanoa nyt semmoiselle, jos joku miettii, että jos se voisi olla niin kuin palveluspaikka seurakunnassa, tai niin kuin tuossa puhuttiin, niin tapaa tehdä lähetystyötä. Niin. Joo, niin. Mä oli semmoinen asia mieleen, että kun joskus niin joku saarnaaja on sanonut semmoista asiasta, että jostain kasteasiasta, että niin joku ihminen saattaa vuosikauden puhua, että se ei ole mulle kirkastunut vielä. Mm. Mä saarnaan sanoin, että se ei varmaan ole koskaan kirkastunutkaan, että jos se niinkö, on kirkastuakseen, että se niinkö, on niin selvästi sanottu. Mm. Niinkö, tästä kesästä voisin sanoa, että ei välttämättä, on paljon asioita, jotka ei ole koskaan kirkastunut, jos ei niinkö, että kyllä niinkö, en mäkään tuohon paikkahausikään, tai niinkö, olisi varmaan tuossakaan mukaan, jos se niinkö, pitäisi ottaa meikäisessä jotain kirkastumisia. Että niin. Ei mulle ei herkästi kirkastu oikein mikään vaan. Mutta sitten kun vähän se niin tuonne nuja, sellaista tämmöinen homma, niin sitten mä oon huomannut monesti sen, että kun laitetaan jotain tekemään, niin se on ainakin minulle hyvää kumminkin sitten. Niin. Se on oikeasti niin tekee hyvää se, että on jotain, niin kuin, että ihminen luonnostahan, tai omasta puolestani puhun, on semmoinen, että se kyllä ihan pystyisi pääsemään vaikka niin koira veräjästä vähän, niin kuin, että istuu tuolla takapenkillä hiljaa, että kukaan ei oikein huomaisikaan. Ja, ei niin. Että mitähän, saikohan tuosta hukaa mitään? Joo, sai, kyllä. Tarkoitan sitä, että se on niin yksi semmoinen mahdollisuus ja yksi paikka. Mm. Ja voisin sanoa, että tervetuloa, ketä kiinnostaa. Niin, ja kaikenlaisia ideoita, tietysti kaikenlaisia, mutta monenlaisia ideoita kumminkin, mikä niin voi viestää eteenpäin ja tosiaan herättää sen vähän, niin kuin voisi sanoa, että talviunestahan nyt senkin toimikunnalta. Kyllä. Ja silloin niin itse, jos katsoo, niin kuin, kun ollaan lähettinä oltu, niin sieltä päin sitä, niin se ei millään tavalla ole jotenkin niin vähäpätöisiä asioita. Jos joku miettii sitä, että olisi niin lähetystyö, haluaisi olla jotenkin mukana, niin et mitä se nyt merkitsee. Et niillä kaikilla on iso merkitys siinä kokonaisuudessa. Ja sitten se, että toi, mitä sanoit, Jouko, siitä, että itse saa jotakin, ja se on varmaan kaiken sen palvelemisen kautta myös, että vaikka siihen joutuu sitten vähän pinnistellä, mutta se vie meitä aina se palveleminen niin kuin vähän eri tasolle. Me joudutaan kuitenkin toisaalta ehkä vähän haastaa itseemme myös, mutta Jumala antaa kyllä niin kuin siunaa takaisin ne asiat ihan varmasti. Että katsotaan tässä, varmaan infotaan jossain vaiheessa sitten tästä lähetystoimikunnasta, että ruvetaan siihen kasaamaan väkeä, niin tiedoksi kaikille siellä. Että nyt voitte myöskin sitä asiaa sitten ruveta miettimään. Kirkastumista ei tarvitse odottaa, mutta. Mut kiitos Joukolle. Sini, viimeinen kysymys. Mitä tulisi tehdä, jos joku innostuu ja haluaisi osallistua aktioon? Jos joku nyt ajattelee, että hei, mä haluaisin nyt mennä. Mitä sinun pitäisi? Tämä aikahan nyt on vähän semmoinen, että tietysti ihan heti aktioita ehkä ei ole tulossa. En ainakaan ole kuullut mitään. Mutta tietysti, no ensimmäisenä tietysti, että ehkä seurakunnassakin voi kysyä pastorilta mahdollisesti, että onko tiedossa jotain paikkaa, jotain seurakuntaa, josta on lähdössä aktion porukkaa, koska siis ei välttämättä omasta seurakunnasta saa koottua sitä aktioporukkaa. Kyllä. Että ihan, siis mä tiedän tällaisiakin ryhmiä, missä on just monelta eri paikkakunnalta koottu
koottu ryhmä ja sitten sillä ryhmällä on lähdetty. Muun muassa Anna ja Mika on ollut sellaisella reissulla mukana. He olisivat tästä ehkä parempia sanomaan näistäkin kuvioista, mutta tuota, niin, että, tai joltain ylipäänsä, joka on ollut vaikka aktiossa mukana, saattaa olla tällaisia kontakteja, jotka tietää aina, että joo, tuolta nyt on lähdössä joku ryhmä. Että kun kysyä, että jos sinne pääsisi mukaan, niin sitten se niin onnistuisi sitä kautta ainakin. Että kannattaa selvittää asioita ja lähteä ilman muuta. Kyllä. Hei, kiitoksia panelisteille. Kiitos, kun olitte jakamassa asioitanne. Ja tästä varmasti moni sai mielenkiintoista kuultavaa ja ajateltavaa. Mun on pakko sanoa, kun tuossa Liisan kanssa ajeltiin tänne ja puhuttiin, niin se kun Liisa sanoi siinä, että kyllä lentokone on niin kuin paras paikka. Siinä mielessä, että meillä on täällä omat haasteemme täällä elämässä, mutta sitten kun me menemme sinne, niin jos me jonnekin lähemme, niin ne haasteet on myöskin siellä. Mutta siellä lentokoneessa on vähemmän haasteita, mutta se on monesti aika lyhyt hetki. Mutta siitäkin voi nauttia, mutta siinä on tietty syvä totuus, kyllä, mitä niistä sanoin. Luen täältä Matteuksen evankeliumin 28. luku, jakeet 18-20, ja sen jälkeen me rukoilemme. Jeesus tuli heidän luokseen ja sanoi heille, minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikista kansoista minun opetuslapsiani. Kastakaa heidät Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimen. Ja opettakaa heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailmanajan loppuun saakka. Siinä on se käsky, jonka Jeesus on meille jokaiselle antanut. Ja se koskee ihan meitä kaikkia. Ja se on tärkeää, että rukoilet, etsit sitä mahdollisuutta, missä voit palvella myöskin tällä saralla. Mikä on se sinun osuutesi lähetystyöstä? Mahdollisuuksia on paljon ja ole rohkea asioiden kanssa. Ja jos joku asia askarruttaa, mietityttää, niin kysy. Ota yhteyttä vanhemmistoon tai pastoriin ja jos sulla on joku asia, joka on jäänyt sitä mietityttämään tai etsit sitä paikkaa, niin rohkeasti vain, koska me tarvitaan kaikkia sen käskyn toteuttamiseen, minkä Jeesus meille on jättänyt, että me jouduttaisimme hänen paluuta. Mutta hei, vielä kerran kiitoksia. Nyt Liisan kanssa sovittiin, että Liisa rukoilee meille loppurukouksen ja sitten sen jälkeen vielä katsomme tulevat tilaisuudet ja päätämme sitten tilaisuuden siihen. Liisa, ole hyvä. Taivaallinen Isä, me ollaan tässä sinun edessäsi Jeesuksen nimessä ja Isä, minä anon, että sinä puhut näiden, mitä me on tässä keskusteltu, niin näidenkin kautta sinä pystyt puhumaan kuulijoille sinun työstäsi, onko se työ täällä Suomessa, lähipiirissä, lähiseurakunnassa, lähialueella tai sitten maailman ääriin asti. Kiitos Herra, että sinä edelleen kutsut. Sinä kutsut ja sinä teet kutsut niin selväksi niille ihmisille, joita sä haluat lähettää sitten tuonne maan rajojen ulkopuolelle, niin että he tietämällä tietävät, että sinä olet kutsunut. Kiitos Herra, että sinun työsi ei jää kesken, vaan Herra, että se etenee ja laajenee. Ja Isä, mä anon vaikka niin kuin tällekin seurakunnalle sellaista laajennusta, että tiedetään, että se tulee sinulta. Kiitos Herra. Kiitos Herra, että sinä niin kuin kenet sinä kutsut, sinä valtuutat, sinä annat Pyhän Hengen valtuudet heille. Ja Isä, mä anon, että niin kuin kuka tahansa lähtee, niin tietää olevansa sinun asioillasi. Kiitos Herra, että sinä haluat oikein niin kuin virittää entistä enemmän lähetystyötä Suomen maassa, kuulemaan minne mennä. Ja Isä, mä anon, että sinä avat sellaisia ovia vielä, että ei ole niissä maissa oltu aikaisemmin. Niin kiitos Herra, että se on sinulle mahdollista. Amen. Kiitos Herra, että tätä seurakuntaa siunaat kaikella tavalla ja myös sitten lähetystyön alueella, niin että siunaus tulee sinulta, Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Joo, ensi viikolla meillä on tiistaina rukousilta seurakunnalla ja sitten ensi sunnuntaina on rukoussunnuntai ja nyt taas pidetään tilaisuudet sitten kello 11 ja 12.15 ja torstaina 22.4. mennessä, niin olisi hyvä, kun minulle ilmoittautui sitten, niin mä teen sitten ryhmät ja ilmoitan sitten perjantain aikana että kumpana kellon aikana on hyvä teidän sitten saapua itse kunkin paikalle.
Unohdin asian, Anna-Lenahan laulaa vielä yhden laulun, mutta näin voi käydä. Siunausta kaikille ja siunattua päivää ja tulevaa viikkoa ja tämän laulu myötä sitten lopetamme tämän tilaisuuden. Mutta kiitos, kun olitte mukana. Kyllä. Ja mikä sai lähtemään sinne lähetystyöhön? No se, että kun minä tulin uskoon, niin minä kysyin Jumalalta, että mitä sä haluat minun tekevän. Niin minä, Jumala heti puhui mulle lähetystyöstä. Ja vielä puhui, että se olisi kiinalaisten pariin. Taivan. Minä en tiedä minkä. Siellä on kiinalaisia. Taivanilla on Kiinaa, ne puhuu kaikki. Mm-hmm. Ja olitko kauan siellä? Muistatko sitä? Mä en muista, kuinka monta vuotta mä olin. Mä en ole pannut mihinkään ylös kuule mitään, että milloin mä oon mennyt ja milloin mä oon tullut takaisin. Se on paha kärsiä. Se syy siihen oli se Taivan ja ne kiinalaiset. Niin joo, ja koska kyllä. Jumala puhuu mulle niin siitä, että sinne sinä. Kyllä. Se siitä kyllä, se alkaa. En olisi ikinä mennyt, varmaankaan, jos ei Jumala olisi mulle sanonut. Aivan. Että se tuli sieltä päin. No, mä varmistan olin sillä lailla, että mä olin tuolla yhteiskristillisessä, tuolla Kokkolassa siinä liikkeessä työssä. Harjoittaisin, mulla on 3 vuotta. Niin siinä työssä ja sitten että sitten niin kuin kuljettiinkin vähän näillä asioilla sieltä, että se niin kuin tuli sillä lailla tutuksi. Englantia, ja sehän ei minun päähän oikeastaan, se englanti, minkään vertaa, mutta kuitenkin opiskeli. Oliko se vaikea opiskella sitä? Oli. Se, että Kiina meni sitten paremminkin, kun siellä sitten, kun sitä ihmisten kanssa sai puhua, niin se meni paremmin minun mieleen. Mutta englanti ei mennyt ollenkaan.
Menikö ihmisten kanssa siellä kaikki hyvin, paikallisten kanssa? No joo, ei minulla mennyt paikallisten kanssa. Sitten minulla oli niin hyvä, siellä seurakunnassa oli niin semmoinen, kun sanottiin liisiskoksi, niin hän oli se, joka minua niin kuin ohjasi siinä, että hän opetti sitä kieltä ja sitten se niin kuin oli mukana aina näin, että hän oli semmoinen, joka auttoi tuo niin kuin oikealla tavalla. No miten se kulttuuri, kun se on aika lailla erilainen varmaan oli kuin Suomessa, ihmisten tavat ja muut, niin? En mä tiedä, mulle se ei tuottanut vaikeuksia. Ei se tuottanut mitään vaikeuksia. Ei ollut iso haaste. Ei. Enkaan muista, että olisi mitään tullut siinä asiassa. Jos Jumala todella puhuu, niin ei kannata silloin jättää sitä niin kuin sillä lailla avoimeksi, vaan täytyy mennä sen mukaan. Että olla rohkia, vaikka ei olisikaan rohkia, niin että ottaa sen sitten, että saa ottaa sen Jumalan käistä, niin silloin se voi helppo mennä. Mutta jos se on vain omaa kuvitusta, niin sitten se ei ole mielekästä lähteä. Tai ei ole tarkoitustakaan.